Oikein hyvää huomenta. Kello on 6.15 ja nyt on lauantai ja tällä videolla te pääsette mukaan katsomaan millainen mun työpäivä on. Mitä mä teen, et mitä mun työ on ja silloin kun mulla on asiakas siellä, niin silloin mä en valitettavasti pysty kuvaamaan, mut ehkä joskus pääsette katsomaan vielä kun mä hieron jotain, mutta pääsette vähän katsomaan sinne taustalla ja esittelen paikkoja ja pääsette koko päivällä, että mitä mulle mun päivään kuuluu. Et tosiaan tänään on lauantaipäivä ja mä teen välillä lauantaisin töitä. Ja mä tykkään itse asiassa lauantaipäivistä, koska mulla on silloin yleensä noin 3 asiakasta ja päivä loppuu 1-2 aikoihin. Ja jotenkin ihmiset on tosi rentoja lauantaisin. Mut joo, tervetuloa mukaan katsomaan ja aloitetaan näistä aamutoimista. Mulla on aamun ensimmäinen rutiini aina juoda tätä havupuutejuomaa. Tätä mä oon juonut monta vuotta. Ja tätä mä juon suoraan tästä pullosta. Ja on muuten hyvä. Tätä mä juodaan tyhjään vatsaan ja ennen kuin juon mitään kahvia tai mitään ruokaa rupeen tekemään. Korkki kiinni. Siinä on mun lauantai aamun drinkki. Ja ei kai siinä. Käydäs kattoo missä Nala ja Jade on. Siinä on Nala. Nää menee kohta tukkatohtorille. Siellä on Jade. Siinä on vähän kananmunaa ja paprikaa ja mä tykkään paistetusta paprikassa ja jotenkin ihanan makusta. Samoin kuin paistettu tomaattikin on aivan ihanaa. Ja sitten vähän appelsiinia mulla siinä ja sitten olisi tämmönen puolukka banaanismoothie, mitä mä olin tehnyt eilen. Ja näitä mä ajattelin sitten aamupalaksi syödä. Mulla on mä tykkään itse syödä hyvin proteiinipitoisen aamupalan, koska mä jaksan paljon paremmin, eikä tuu väsymystä ja nälkä pysyy paljon paremmin. Niin se on mun semmonen. Vuosia oon syönyt proteiinipitoista aamiaista. Ääntä kohti ja nyt on siinä kananmunat ja paprikat ja hedelmät ja smoothie ja kahvia. Mulla on täällä omat hyvät oltavat ja luksusoltavat, kun mies on työreissulla. Se on kyllä välillä on niin hyvä olla yksin ja pitkissä parisuhteissa ja liitoissa, niin kyllä se vaan tekee niin hyvää. Ihan jokaiselle. Ja mä nautin siitä. Totta kai mulla on koirat täällä, mitkä pitää mulle seuraa ja vaatii mut huomiota aika paljonkin. Silloin kun mies ei ole kotona, niin ne on paljon enemmän huomion kipeitä. Ja ihan kiva. Ne on aika puheliasta porukkaa, noi pohjoiskarjalaiset, niin välillä on kiva olla ihan yksinään. Tultiin koirien kanssa tänne pellolle vähän ulkoilemaan ja on kyllä vähän tuulinen ilma, mutta ei kai siitä. Seuraavaksi mä oon nyt kävelemässä töihin tänne mun apajille ja täällä on ihan kiva keli. Ei oo hirveästi ihmisiä, koska kello on noin 8 aamulla ja aika harva on täällä hereillä vielä, niin pääsette vähän näkemään mun mestoja. Täällä on K-kauppa ja sit siinä on paikallinen kuppila. Ja tuolla on R-kioski ja siellä on takana parkkipaikat, minne mä yleensä ohjaan jengiä. Jos ei siellä on, niin täältä löytyy aina parkkipaikkaa. Ja tuolla on
Hiekkaharjun juna-asema, eli ollaan hyvin lähellä. Tossa on mun paikka. Tää on aika kivat oltavat täällä. Ja tosiaan mulla on täällä hienot teippaukset. On ihan tämmönen kulma huoneisto. Ja seuraavaksi laitetaan puhelimesta hälytykset pois. Ei ruppe huutamaan. No niin, nyt on hälytyveke. Sitten katsotaan, onko postilaatikossa mitta. Tyhjä on, ja tämähän on yrittäjän hyvä päivä, kun ei oo laskuja. Sitten avataan ovi. Tervetuloa tänne. Laitetaan valot päälle. Tässähän lukee heti tässä ovella kidutuskammio. Ja tämähän oli, kun mä muutin tänne, niin mun asiakkaat oli hyvin huolissaan, että missä on kidutuskammio teksti, että se pitää heti saada tänne sisään. Ja tästä on yksi jos toinen kuva otettu ja laitettu someen, niin tää on kyllä tämmönen legendaarinen. Ja heti kun tullaan tästä ovesta sisään, niin täällähän on mun tuotehyllyä ja löytyy kehonhuoltovälineitä yhtä jos toista. Ja sitten on vitamiineja, näitä puhdistamonia. Sitten on havupuuuuten juomaa ja tätähän mä vähän jo joinkin tossa. Ja sitten on Finea havupuuuuten tablettia. Toihan on niinku samaa taveraa kuin tuo juoma, mutta vaan tabletin muodossa. Täältä löytyy ihan isoa laatikkoa ja löytyy kehonhuoltovälinettä ja löytyy voimakuminauhoja ja löytyy kaikkea. Sitten on nämä kompressiotuotteet. Nämähän on siis ihan mun favoritti ja mä itse käytän näitä sukkia joka päivä töissä, koska on seisomatyö ja jalat on aika kovilla. Ja näitä kun käyttää, niin jalat ei tule kipeäksi. Mä oon suositellut todella monelle asiakkaalle, jotka tekee seisomatyötä fyysistä. Ehkä joutuu käyttämään turvakenkiä, niin suositellut näitä. Ja ne on sanonut, että ei vitsi, että on ihan superhyvä, kun ei tule jalat kipeät ja jaksaa paremmin. Niin se on tosi hyvä. Sitten täällä on myös on ihan näitä säärystintoja. Sitten on urheiluun. Ja sitten tämähän on ihan siis, jos teet käsilläs työtä esim. Raksalla, tai oot maalari, niin siis ihan älyttömän hyvät, kun kädet on kovilla ja kyynärpäät, niin esim. Yksi maalari sanonut, että tää on niinku pelastanut sen, että jaksaa tehdä töitä tosi hyvin. Sitten löytyy polvituki ja nilkkatuki, ja näähän on siis, jos sulla on jotain kantapään tai akillesjänteen kanssa ongelmia, niin ihan älyttömän hyvä kuntoutukseen. Ja näähän siis löytyy kaikki. Tuotteet löytyy myöskin verkkokaupasta. Sitten kun tästä eteisestä tullaan, niin päästään tänne. Täällä on mun hierontatila. Se on tämmönen. Mä en ole halunnut tehdä mitään isoja seiniä, niin on tosi tämmönen niin kuin avaratila. Ja se on, ihmiset on tykännyt tosi paljon. Tässä on tää mun legendaarinen slogani, mitä löytyy monesta paikkaa. Tossa on asiakkaille vähän riisumistilaa ja tommosta. Ja sitten täältä päästään mun kehohuoltonurkkaukseen. Siinä on tosiaan mun puolapuut. Ja tässä mä teen paljon kai roikun itse joka päivä. Ja tässä on myös asiakkaat, jos haluu. Tosiaan, ja tässä on mun pieni tämmönen toimistonurkkaus. Ja tässä on tosiaan verkkokauppa heti auki tässä. Löytyy kehohuoltovälineitä, työergonomia parantavaa kompressiotuotteita, lihasta ja nivelten hoitotuotteita, terveystuotteita, sitten puhdistamon tuotteet. Sitten voi ostaa myös lahjakortteja mun hierontoihin. Ja tässä mä teen vähän toimistohommia ja sitten täällä on nämä mun podcast-mikit ja sitten totta kai mä otan tämän
pöydän tai tämän tason pois, kun teen ja vähän järjestelen ja podcast-mikit. Ja siellä on totta kai mun logo, koska halusin, että tässä tulee tosi kuvauksellinen. Ja on myös pikku huonekasvi. Tämän mä saan mun ystävältä tuparilahjaksi tänne ja tää on siis... Tää on niinku tosi hyvä. Mä en oo mikään hyvä näiden kasvien kanssa. Tää on kyllä hyvä. Komerokasvi taisi olla nimi ja se ei tarvii valoa ja vettä ehkä joskus ja se on hyvä. Sitten täällä on mun keittiö ja tämähän on ihan superhieno ja hyvä. Ja tässä mä lämmittelen ruokaa ja keittelen kahvia ja tarjoilen vettä juon asiakkaille aina. Ja sitten päästään vessaan täällä totta kai. Asiakkaat saa käydä kesken hieronnan ennen jälkeen ihan milloin vaan. Ja sit mulla on tässä pesukone. Mä voin pestä mun pyykit, hierontapyykit samalla kun mä hieron. Joka on ihan siis superhyvä juttu samalla. Ja... Niin. Tämmöstä jo. Seuraavaksi mä voisin vähän näyttää miten näitä kehohuoltovälineitä käytetään. Mä tykkään tosi paljon tästä. Ja mä paljon rullailen tällä. Varsinkin selkää. On. Näin vaan. Sitten mä tykkään maalata tän päälle tälleen vai taas poikittain ja näin tän päälle ja maalata. Yksi, mikä on mun ihan lemppari, kun tekee fyysistä työtä ja on paljon joutua, niin pistää tämän tänne pipun alle ja nostaa jalat ylös. Tää laskee sykettä ja verenpainetta ja rauhoittaa tosi paljon, kun on jaloilla paljon. Tätä kannattaa kokeilla. Sitten tuplapaskiapallo tai tuplahierontapallo, niin tämähän on ihan mun yksi lemppareista. Täällä saa hyvin selkärankaa hierottua. Laitetaan vaan se tonne selän alle ja jalat tälleen ja tuplaan mennään. Tää on aika vaikea, jos et ole aluksi tehnyt. Tää on aika hahmottaa, miten tätä tehdään. Täällä on myös tosi hyvä hieroa sähären lihaksia. Nää varsinkin tulee, jos on paljon jaloillas tai kävelet tai juokset paljon, niin tosi helppo ja hyvä. Tää on hyvä, kun tää on niin pieni, niin tää on helppo ottaa mukaan matkoille ja minne vaan menee. Sitten toinen, yksi mun lemppari on kanssa. Venyttelykaari. Tälle saa selälle vähän liikkuvuutta ja tää on ihan paras. Ja tätä voi tehdä joko tällä rajimmalla kaarella, isommalla kaarella ja loivemmalla. Niin mä teen tällä isommalla, kun mä oon tottunut tekemään tosi paljon. Laitetaan se tänne ja mennään vaan ja nautitellaan. Tää on ihana. Sitten muistetaan hengitellä. Sitten tarpeeksi kauan, kun tässä makoilee, huomaa, kun kireytetään pahautuja. On ihan super hyvä. Tämä voi myös vähän harjoitella tasapainoa. Tää on myös tosi paljon autona. Aika hyvä. Jos haluaa testata. Toimii. Näitä mä käyttelen itse päivittäin. Mulla on näitä täällä ja sitten mulla on myös kotona nää.
kyllä tulee käytettyä aika paljon. Paljon näitä ihan. Kyllä se itse kun tekee kotona vähän kehohuoltoa, niin kyllä se on aika hyvä. Ei se tietenkään hierontaa korvaa, mutta se on niin ylläpitävää ja hyvää. Hyvä kyllä. Kyllä kannattaa testailla. Siinä on paketti, kuodi laitettu ja sitten mä vien sen postiin tänään vielä. Ja eikä siinä, kohta tulee asiakas, niin pitää pistää vielä pöytä kuntoon ja hommat rokkaan. Niin siinä on pöytä valmiina, paperit laitettuna ja työasu kunnossa. Mä käytän aina lippistä hieroissa, koska se estää, että hiukset on tiellä ja pystyy keskittyä itse hommaan. Ja tää ei oo mikään kauneuskilpailu tässä ammatissa, koska fyysistä työtä tehdään, niin pitää vähän miettiä näitä käytännön juttuja. No niin. Ensimmäinen hieronta ohi jo. Putsa taas pöytä vähän desinfiointiaineella. Se on aina tärkeää desinfioida pöytä. Sitten voitais laittaa vähän pyykkejä pesuun. Mulla on täällä vähän pyyhkeitä, niin hyödynnetään nyt pesukonetta vähän. Laitetaan pesukone pyörimään. Pesuaineet sisälle ja noin ja sitten laitetaan hana päälle, se olikin jo, ja sitten painetaan käynnistä ja siellä se nyt pyörii sitten samalla kun mä teen muita hommia täällä. Ei tarvi himaan raata näitä. Tää on kyllä, tää on hyvä juttu. Yksi muuta tosi hyvä juttu, että kun istuu paljon, niin kun sä istut normaalisti, niin sä istut vähän tämmöset asennossa, ihan huippuvuodessa asennossa. Mutta sit kun käytät tämmöstä tasapainotyynyä, niin ryhti paranee ja asento on ihan eri. Tätä mä oon käyttänyt vuosikausia, mulla on kotona, vai mulla on täällä ja niitä löytyy täältä. Ja kannattaa kokeilla tätä, voi käyttää myös autossa ajaessa, penkillä, ihan missä vaan. Ja on kyllä hyvä. Ihan yksi lemppari keksintöjä. Sit vois laittaa pyykit kuivumaan. Mulla on yksi asiakas vielä ja sit loppuu tän päivän työt. Ja tän päivän asiakkaat on kaikki ollut miehiä ja fyysistä työtä tekeviä. Ja se on niinku, mulla käy tosi paljon fyysisiä työntekijöitä, maalareita, raksa-äijiä, raksa naisia. Kaikki, jotka tekee fyysistä työtä, niin tosi paljon. Se on niinku ehkä yksi suurin asiakasryhmä mulla. Ja mä vähän syön tässä. Mulla on siis kanaa, sit mulla on täällä uunivihanneksia, parsaa sekä porkkanaa ja vinksikastiketta. Mä oon itse tykästynyt siis. Mä en nykyään kannas käytä mitään muut kuin hot wings kastiketta ja tää, niinku, tää on vaan niin hyvää. Ei kun muuta. Ja pikku breikki ennen toista asiakasta. Lauantaita on kivoja päiviä, kun mulla on muutama asiakas, kolme yleensä asiakasta lauantaisin. En tee siis joka lauantai. Mutta ihmiset on tosi rentoja ja itselläkin on jotenkin semmonen tosi hyvä fiilis. Ja lauantait on tosi kivoja, mä tykkään näistä. Ja joo. Sitten samalla mä vähän suunnittelen mun seuraavaa podcastia. Mulla tulee taas ensi viikolla
podcast-vieras ja tulee huikeat settiä varmasti. Niin tää on, mä tykkään tosi paljon aina suunnitella vähän kysymyksiä ja aiheita ja keksiä semmosia hyviä. Ja mulla on aina semmonen, niin kun, että mä haluan, että mun podcastista on semmosia kivoja ja mä en halua kysellä mitään inhottavia kysymyksiä, vaan nimenomaan semmoista jotain tosi kivaa. Niin nää on aina kivoja hetkiä. Päivän ohi, mulla oli ihanaa ja asiakkaita ja niin kuin mulla on kaikki. Ja nyt mä juon vielä kahvit, keitän tässä ja sit mä lähden postin kautta, vien tuon verkkokauppatilauksen ja sitten kaupan kautta. Tänään ajattelin tehdä nachopeltiä, koska on lauantai ja voi vähän herkutella ja nauttia koirista ja nauttia vapaa-illasta. Sitten lähdetään kotia kohti ja kytketään koko suojaus päälle. Sammutetaan valot ja häivytään täältä. Ovi kiinni ja ei kun menoks. Seuraavaksi näette, millaisen vastaanoton mä saan, kun mä menen kotia. Täällä vähän tuulee. Vähän tuulinen keli. Tultiin taas tänne pellolle. Pellolle tultiin. No niin, se on sauna-aika ja saunakaverithan ne siellä on ja saunajuoma. Mä käyn useamman kerran viikossa saunassa, mutta yksi traditio on mulla, että aina kun mun loppuu työviikko, oli se sitten perjantai tai lauantai, niin mä päätän sen saunomalla ja saunan pois kaikki työviikon liat ja öljyt. Ja se on semmonen, että sit puhtaana kohti viikonloppua ja vapaata viettoa, niin se on ollut mulle semmonen iso kohokohta ja tärkeä juttu, koska saunominenhan on yksi parhaimpia asioita, mitä mä tiedän. Tämmöstä. Sitten mä laitan vähän vuolua. Tää on mun mielestä hyvää. Tai siis en mä tiedä, että tää ei oo niin hyvää, mutta tämmöisestä tää on hyvää. Sitten mä laitan tänne korianteria, koska mä tykkään korianterista tosi paljon. Tää on ihan mun favoritti. Sitten ehdoton on siis. Tää juustodippi on kaikista paras. Kaikki rainbow tai pirkkaversiot, kun juustodippi, ne on ihan hirveän makuisia. Tai siis tää on mun mielipide. Niin tää on aito oikea. Ja näissä on oikeesti isoja makueroja. Ja sit se, että tää on kuumana ihan siis älyttömän hyvää. Et vaikka tekisin tortilloin, niin mä lämmitän tän aina. Koska tää pitää olla niinku lämmintä.
Sit pitetään vähän. Refreshit loppuu. Tuli kyllä aika iso annos, olisi kyllä voinut ehkä tehdä vähän vähemmän, mutta jotenkin sitä eraaskin sitten kuitenkaan. Tältä tää nyt näyttää ja pistetään se uuniin ja katsotaan sit miltä näyttää. Mä oon muuten päätynyt hymylehteen. Tää on tää uusi hymy, joka on julkaistu tässä maaliskuussa. Terveyshymy. Kukas se siinä on? Siinähän minä. Koiratkin on päässyt mukaan videolle. Tosin ne ei ollut kauhean kovin kuvauksellisella päällä ja ei ollut silleen kauhean helppo saada ne kuvaan mukaan, mutta siinä ne nyt on. Havupuutejuoma. Käyttäjäkokemus. Käykää ostamassa. Hymylehti. Sieltä löytyy. Siinä se nyt on valmiina. No niin, tämmönen on yrittäjän päivä ja tämähän on hyvin vaihtelevaa hommaa ja ainakin mun yrittäjyys ja tämmönen on aika kivaa. Päivässä voi sattua yhtä sun toista ja nyt mä sainkin hyvän idean, eli mä haluan vähän pöhinää tänne ja niin mä sain semmoisen idean, että tehdään pikku arvonta tänne mun kanavalle, elikkäs voit voittaa 40 euroa shoppailurahaa Superiin verkkokauppaan ja ilmainen toimitus vielä kaupan päälle. Ja hommahan menee niin, että tilaa mun kanava, kommentoi alle, miksi juuri sinä olisit voittaja. Ja arvonta päättyy, kun 1000 tilaajaa on ylittynyt ja kommentojen kesken arvotaan voittaja. Ja pistetään testiin ja näitähän tulee sitten jatkossakin, eli kannattaa pysytellä siellä. Ja tsemppii kaikille arvontaa ja toivottavasti olet voittaja. Ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!